Tässä on aika pitkät vuodet takana ja työnkuva tulee muuttumaan, työnantaja pysyy samana ja tosiaan niin kuin kuvattiin, niin hyvinvointivaikuttajat osaston johtaja. Se kuulostaa joltain somevaikuttajilta, mistä on kyse? Ei ihan somevaikuttaja. Oikeastaan hyvinvointivaikuttajat osasto niin kuin käsittelee sekä oikeastaan kaikkea muuta terveyttä ja hyvinvointia Suomessa ja suomalaisilla, paitsi niitä tarttuvia tauteja ja ympäristöuhkia. Et siellä on sote-uudistusta ja siellä on mielenterveyttä ja siellä on päihteitä ja siellä on sosiaaliturvaa ja kaikkea tätä. Kaipasiko mieli muutosta ja irtiottoa kulkutaudeista? No ehkä ei se nyt pelkästään näistä kulkutaudeista johdu, vaan kuten tuossa insertissä todettiin, niin 10 vuotta on tavallaan tätä tehtävää tehty ja me ollaan pohdittu THL:ssä jo pidempään ja on vähän kokeiltukin sellaista aikaisemminkin, että johtajien tehtäväkuvia vähän vaihdellaan. Ja tämä tietysti meni niin kuin haun kautta ja niin se menee tämä minun nykyinenkin tehtäväni, mutta kuitenkin niin ajatus on se, että voisi kokeilla jotain muuta. Mm. Ja nämä viime vuodet, moni on tämän kysymyksen äärellä ollut viime vuosina, kun elämä on pitänyt tarkastella vähän uudella tavalla. Ja moni on kokenut vuodet aika mullistavinakin. Mm. Siviilihenkilö Mika Salminen, miten viime vuodet ovat vaikuttaneet sinuun? No monella tavalla. Tietysti monet suunnitelmat menivät uusiksi, että oli erilaista ulkomaanmatkaa suunniteltu ja tavallaan se päivittäinen rutiini, niin kaikki nämä tavallaan meni uusiksi. Ja monta kertaa itse asiassa, koska paitsi että tuli näitä julkisia tehtäviä aika paljon ja näitä neuvonantajatehtäviä, niin sit tietysti koko tämä tavallaan etätyö ja yhteiskuntien sulku niin muutti hyvin paljon sitä ihan tavallista rutiinia. Tiedemiehet itse asiassa nyt kun katsotaan ja tarkastellaan historiaa, niin olivat enteilleet jotain tämän kaltaista ennen kuin koronavirus sitten alkoi levitä ja pandemia ylitti maailman eri kolkat. Mitä ne tiedemiehet tällä hetkellä enteilevät? Mikä meitä kenties voi odottaa? Sehän on tiedetty pitkään, että tällaisia uutena ilmeneviä tauteja saattaa tulla ja niitä tulee itse asiassa melko tasaisin väliajoin, mutta ei kuitenkaan niin, että voitaisiin ennustaa, että minä vuonna. Ja kyllähän siihen myös oli varauduttu, mutta se, mihin ei oltu eikä oltu edes pystytty varautua, oli tavallaan se tapa, millä tätä sitten käsiteltiin globaalitasolla. Eli ei tällaisia sulkuja itse asiassa pidetty realistisena vaihtoehtona, koska niistä on niin paljon haittaa. Onko se opittu jotain? Pitäisikö ensi kerralla toimia toisella tavalla? Tai mikä tästä on se suurin oppi? No niitä oppeja on varmasti monia, mutta jos nyt nostetaan yksi asia esille, että vaikka siis niin kuin isossa kuvassa toki länsimäinen yhteiskunta on kohtuullisesti selvinnyt vaurioin, ihan huomattavin vaurioin, mutta eihän yhteiskunta se kuitenkaan ole romahtanut, tämä on niin kuin ehkä yksi oppi, mutta samaan aikaan täytyy sanoa, että se tapa, millä tätä hoidettiin, ei se tietenkään ole hyvä tapa, että jotain parempaa pitäisi voida olla. Ja silloin siihen kyllä tulee tämä kysymys siitä, että onko meidän terveydenhuolto vedetty niin tiukalle, että heti kun on jonkinlainen vähän pidempi kriisi päällä, niin ei selvitä ilman, että tehdään tällaisia niin kuin koko muun yhteiskunnan sulkuja. Eli jos tämä ei ole hyvä tapa, niin onko huonoa nimenomaan nämä sulut ja rajoitukset, että niihin jouduttiin menemään? No yhteiskunnanhan pitäisi toimia normaalisti. Sitähän varten niin kuin, koko yhteiskuntajärjestys on olemassa. Eihän ole niin kuin tarkoitus, että ihmisten elinkeinoa pitää yhtäkkiä rajoittaa, taikka koulunkäyntiä, taikka saako mennä ulos tai saako mennä sinne ja tänne. Et silloinhan pitäisi niin kuin ehkä vetää se johtopäätös, että ainakin pitäisi vahvistaa sitä terveydenhuollon tällaista niin kuin kriisin kestävyyttä niin, että ei heti olla siellä. Ja tässä nyt siteeraan sitten muiden käyttämiä terminologia siellä veitsenterällä. Aika monta kertaa niin kuin saatiin kuulla, että ollaan aivan siellä. Ja tämä ei ole siis kritiikkiä siis terveydenhuoltoa kohtaan, ei se heidän vikansa ole. Mehän ollaan yhdessä päätetty, että terveydenhuoltoon käytetään näin paljon rahaa. Eli resurssikysymys. Resurssikysymys se kyllä on ja sitten myös
oikeastaan järjestämiskysymys. Nyt pitäisi miettiä sitä, että miten voidaan rakentaa sellainen järjestelmä, joka pystyisi joustamaan pidempään ilman, että kaikki muu kärsii. Koska rahaa nyt ei tietenkään epidemian jälkeen ainakaan enempää ole jaossa ja niukkuutta tarjotaan. Niin... No rahaa voi tietysti aina miettiä, että mihin sitä käytetään. Ja kyllä se terveydenhuoltojärjestelmä aika tärkeä on, niin kuin nyt on nähty. Näinhän se on. No jos mietitään ihan hetki median näkökulmasta, niin toimituksessakin pysähdyttiin miettimään sitä, että silloin alkuun, kun ensimmäisiä tapauksia alkoi Suomessa ilmetä, niin mekin haastateltiin MTV-uutisissa ensimmäisiä koronaan sairastuneita niin, että kasvot peitettiin, äänikin muutettiin. Onko tämä tyypillistä, että suhtaudutaan näin, jos ottaa vähän tämmöistä mediakritiikkiäkin mukaan? Pelkoahan siinä oli paljon. No, tämähän on oikeastaan mun kolmas pandemiani. Et mä olin valmistumassa silloin, kun HIV-AIDS käynnistyi. Ja muistan hyvin niiltä ajoilta juuri nämä samat pelot ja huolet ja tavallaan ulkoistuksen. Ja ei tämä meidän vika ole, vaan jonkun muun vika. Ihan sama koettiin nyt. Ensin oli Kiina siellä, sitten Kiina alkoi syttää muita ja keksittiin erilaisia syitä, mutta ei se ainakaan meidän vika ole. Totuushan on se, että eihän tämä ole kenenkään vika. Et kyllä tässä niinku tavallaan nämä samat asiat toistuu ja se on ehkä inhimillistäkin. Niin, eli tavallaan se pelon tunne on inhimillinen ja se saa ihmiset reagoimaan. Se on ehdottomasti inhimillinen ja se saa ihmiset reagoimaan ja tavallaan löytämään jotain selityksiä, jotka niin kuin, silloin tuntuu loogisilta, mutta sitten jälkianalyysissä ehkä sitten osoittautuu tosiaan ihan vääriksi.